Morjens, murmelit. Täytyy nyt koittaa saada tehtyä tästä. Noni, mun... Voi vittu, kun vähän huomaa justiin, että mulla aina karkaa käsistä kamera. Go Glock Lever. Kärkkää sieltä ostettu kypäräkamera. Hälpöttimineen, niin... Vittu! Tuohan on ihan saatanan! Nyt mä taas kuvasin, minne sattuu. Toi perkele... No mikä tää nyt sit on? Toi isompi. Kiinto on kova. En minä tiedä. Tää ei suostu sammumaan enää millään. Ja... No niin, taaspa kuvaa, minne sattuu. Vittu, pitäis kattoo tosta saatana samalla tästä, kun lähetä kuvaa, niin... kamerasta ja... Tällänen! Linssiä! Taas kuvasin minusta. Mun mielestä se on jotenkin sulaneen näköinenkin tossa noin. Noni, ja taas kuvaa minne sattuu. No, tää on tullut tiensä päähän. Täytyy ottaa muistikortti talteen, se on 20 €. Niin tota noin. Ja hakata tää vasaralla paskaksi. Sillähän sitten eroon pääsee. Mun pitäis lähteä oikeastaan vintille tyhjentää pakastinta ja sit tota noin. Mä oon yrittänyt tilailla tota noin tähän mun kameraa, tää käyttää AA-akkuja. Niin tota noin hyviä ladattavia akkuja. Jostain jenkeistä tilasinkin mukamas ehkä. Oli halvalla 3000 milliampeerin akkuja, niin tota noin, ne ei ollut edes kalliita, mutta en mä tiedä, onnistuiko se mun tilaus sitten tuolla Visa Electronilla. Vai tyhjentääks ne mun tilin sieltä sitten? Ei se mitään. Näihin kuviin, raikkaisiin kuvia tunnelmiin päätän raporttini. Tähän, se on morjens.